Mä oon nyt Tampereella ja mä oon menossa semmoiseen firmaan kuin Modulight. Se on siis teknologiayritys, joka jotenkin yhdistää teknologian ja terveyden. Täällä siis oikeasti valmistetaan laasereita, mitä nyt päästään varmasti käristämään jotain siistiä. Moi, ootko Eerika? Moi, joo. Moi, mukava tavata. Kiitos samoin. Hei, tervetuloa. Ihan superkiva, että sä pääsit tulemaan. Only authorized. Onks mä nyt niinku, mä pääsen kattoo? Nice! Wow. No mitäs täällä tapahtuu? Täällä on tosiaan meidän puhdastilat, missä se itse lasersirviojen prosessointi tapahtuu. Voitko vähän avata ehkä? No, tarkemmin sanottuna. Siellä kasvatetaan atomikerros atomikerrokselta kvanttikaivot sun muut olennaiset asiat lasersiruihin. Joo, okei. Tää selvensi asiaa tosi paljon. Kiitos. Eli, miten Eerika nyt mulle selitti, niin Modulightilla siis suunnitellaan ja valmistetaan lääketieteessä tarvittavia lasereita ja niihin liittyy kaikenlaisia puolijohderakenteita, joita kasvatetaan atomikerrosten tarkkuudella. Menikö toi oikein? Hyvä, Aaron. Yes. Mahtavaa. Wow, tuolla on jotain muumeja. Joo, tuolla puhastilasta täytyy käyttää tällaisia ESD-haalareita. Elikkä mitä ne tekee, niin ne suojaa noita kaikkia komponentteja jännitystiikeiltä. Voisi me heittää tyyli yläfemmatille tästä tai jotain? Katsotaan, tulisiko ne. Ne ei halua tulla moikkaan mua. Oh! Hei! Muumit tulee! Joo! Katsotaan lähtisikö. Yes! Come on! Mä saan yläfemmat muumit. Täällä on meidän kokoonpanotilat, missä me sitten kasataan noi tuotteet. No, mihin sitten näitä kaikkia laitteita niinku käytetään? No, esimerkiksi syöpähoitoihin, kuvantamiseen, diagnostiikkaan. Yhtenä esimerkkinä tämä laite, mitä Tapio on kasaamassa. Sitä voidaan käyttää aivosyövän, eli glioblastooman hoitoon. Miten se toimii? Tosiaan sillä laservalolla sitten aktivoidaan se lääkeaine tuolla aivoissa. Ja se saa aikaan niiden syöpäsolujen kuolemiseen. Yksi silmälääketieteen alan yritys pyysi meitä kehittämään heidän kanssa yhteistyössä tällaisen laserin. Ja tätä käytetään sitten silmänpohjan ikärappeuman hoidossa. Tää on nyt vissiin se laser. Ja noi sanoi mulle just, että ne kutsuu tota olviksi, koska se näyttää kaljatölkiltä. Joo. Sitten tää tunkitaan sun sisällä, eli sit se on silleen Siis kurkusta, mistä se menee? No. Okei. Moro. Ja siis mitä toi niinku laaserjuttu? Onko toi niinku kamera vai mikä? Siellä on sekä kamera, että sitten niinku tällä voidaan tuoda laservaloa. Okei. Okay. Se on tosi häröä. Mä en tykkää tosta yhtään. Näköjään laaseri pystyy tehdä aika paljon enemmän kuin mitä ainakaan mä oon tajunnut. Nyt mennään tsekkaamaan Tampereen yliopistolle, mitä pitää opiskella, jotta voi päästä esimerkiksi Modulightille laserhommiin. Anteeksi, ootko Veikko? Joo, oon. Moi. Tervetuloa Tampereen yliopiston Hervannan kampukselle. Missäs me ollaan nyt? No, me ollaan nyt mikroskopiakeskuksessa. Ne laitteet ja rakenteet, joita me usein tehdään, on niin pieniä, ettei niitä ei näe paljalla silmällä, vaan usein niiden näkemiseen ja katselemiseen tarvitaan niin sanottu elektronimikroskooppi. Jotta me näytetään mahdollisimman tieteellisiltä, niin laitetaan tietenkin valkoiset takit ensin päälle. No just. Joo. Toi laite tuolla on elektronimikroskooppi. Ja se on nyt sellainen laite, jolla voi katsoa nanoskooppisia näytteitä. Nanoskooppisia rakenteita näkee tällä elektronimikroskoopin. No, mikä tää näyte tässä nyt on? No, tässä on itse asiassa mun hius, joka päälle on lisätty hopeananolankoja. No, miksi me sit halutaan nähdä näin pieniä asioita? Tai mitä hyötyä siitä on? No, usein tämmöset mikro- ja nanotekniikan laitteiden toiminta perustuu tän kokoluokan rakenteisiin. Ja jotta me ymmärretään näiden laitteiden toiminta perinpohjaisesti, niin meidän täytyy nähdä ne rakenteet. Ja siihen me tarvitaan tällaista mikroskooppia. Veikko kertoi just, että bioteknologian ja biolääketieteen diplomi-insin opinnoissa opitaan myös ymmärtämään taustalla vaikuttavia matemaattis-luonnontieteellisiä ilmiöitä. Opintoihin kuuluu myös labratyöskentelyä ja projekteja lääkäreiden ja yritysten kanssa.
Mut hei, nyt puhdas tilat. Jes, mennään katsomaan. Hei, mä tulin äsken tuolta Modulightilta. Niin, onko se teille niinku tuttu firma? Joo, Modulight on hyvinkin tuttu. Heillä laserit on erinomainen esimerkki, minkälaisia lääketieteen ja terveysteknologian sovelluksia tämmöisellä mikrotekniikan komponenteilla voisi olla. Ja ne heidän laserit, niin ne valmistaa hyvinkin samankaltaisessa puhdastilassa kuin mikä meillä on täällä yliopistollakin tutkimus- ja opetuskäytössä. Okei, no kuinka puhdas tuolla sitten pitää olla? Joo, no ei riitä, että pyyhkii pelkät kengän pohjat, vaan pitää pukea tuommoinen potkupuko ja kasvomaski päälle, koska okay. Yksi pieni hiukkani iholta tai hiuksesta voisi tuhota tämän valmistetun laitteen toiminnan. Sehän tässä alassa onkin niinku siisteintä, että me päästään tekemään täällä laboratorioissa ihan perustieteen ja perusinsinöörityön hommia, mutta sitten myöskin siirtää nämä ihan sinne käytännön puolelle terveysteknologian sovelluksiin. Mä oon nyt nähnyt lääketieteen tulevaisuuteen ja se näyttää aika lupaavalle. Vaikka mun unisuus ei kyllä parantunut, niin muuten oma olo on nyt aika paljon freesimpi, kun tietää, että ratkaisut terveyteen löytyy täältä Tampereelta.